Joo, tässä taas. Minua sinänsä huvittaa hieman, miten tuosta nyt puhutaan, kun Rinne on pitänyt vaalilupauksessa, SDP lupas sen hoitajamitoituksen 0,7 ja niin poispäin, miten ennen vaaleja luvattiin kaikenlaista. Vähän muistaakseni tein sellaisen aika kohtalaisen suositunkin kanavan, jos muistan oikein, ainakin muutama ihminen katso, miten niitä vaalilupauksia annetaan ennen vaaleja joka puolella ja ihmiset tarttuu, niin nyt huomatte, että tämä hoitajamitoitus niin kuin sinänsä, että 0,7, että tämä on helppo saada laki, että äänestetään vaan muuta vastaan ja se mitoitus on sillä selvä. No, nythän on kaikille tullut selville siinä, että niin, laitetaan lakiin se, kuulostaa hienolta, kunnat joutuisi tekemään. Sitten huomataankin sellainen pikkuruinen ongelma, ei ole hoitajia, vaikka kunnilla se olisi laissa ja ne joutuisi palkkaamaan lisää hoitajia. Mutta kun niitä ei ole. Ei ole hoitajia, joita palkata. No tai ne ainakaan haluaa tulla töihin, kun huono palkka ja niin poispäin. Ja sitten täytyy, no niin, meidän pitäisi nostaa palkkaa. Okei, nostetaan palkkaa. Meidän silti pitää palkata lisää. Tulisiko niitä? Oi niin, budjetti kunnissa ylitty. Ehkä tässä on joku virkamies selittänyt, tai sitten oman puolueen kunnallispoliitikko tullut sanomaan, että kuule, jos sä nyt nostat tuon 0,7 voimaa. Mulla ei ole palkata kuntaa hoitajia, ja eikä mulla ole rahaa maksaa sitä. Joten mä rikon lakia. Silloin mä saisin jonkun sakot tai vastaavat, ja silloin se näyttää tosi huonolta. Kunnan talous menee entistä huonommille, ja siinä vaiheessa homma menee sellainen, että meidän kannatus rupeaa murenemaan. Ja sit se näyttää hemmetin pahalta sinulle. En olisi kuvittelisi, että kunnallispoliitikot menee niin kuin sanomaan suoraan, kokouksen, tämä tulee tapahtumaan. Ja näytävästi se on mennyt niin kuin näille hallituspuolueillekin lopultakin läpi. Tai no, henkilökohtaisesti me epäilimme. Ehkä ne oikeasti tiesi sen asian. Ehkä lehdistö ja muu vastaavakin tiesi, oppositio. Nytkin jotenkin oppositio nyt esittää taas, että tämä on petos ja muita vastaavia. Kukaan ei tiennyt, että miten tällaista luvahteita ei onnistu. Ja lehdistö niin kuin seuraa. Eikö lehdistö olisi voinut niin kuin aiemmin selvittää tätä juttua? Sehän paljasti siinä sen hoitaa ja ongelman. Siitä on ihan ok, että hyvä, että toitte esille, että tästä pitää keskustella. Mutta kaikki huomasi siinä vaiheessa, niin meillä ei ole rahaa, meillä on pulaa hoitajista, ja jos otetaan lisää budjetista vaaraa ja laitetaan lisää rahaa sinne, niin jotkut muut toiminnot kärsi. Ja sitä ei voi tehdä, koska no, saavutetusta edusta ei kukaan luo. Sitten pitäisi päättää, että mistä me sitten leikataan. Otetaanko lisää velkaa, myydäänkö valtion omaisuutta ja niin poispäin. Siitä ei niin hirmuisesti keskusteltu lain mukaan. Ehkä tässä on, niin kuin, että vaalilupaus oikeasti petettiin. Mutta uskoko kukaan oikeasti niitä vaalilupauksia? Ehkä osa usko ja ehkä osa halusi uskoa siihen, että no niin, ehkä toi pitää paikkansa, minä tartun siihen. Niin kuin puhuin sitä vappusatasesta tai muitakin vastaava. Niin ihmiset ajattelee, niin satanen lisää kuussa olisi kiva. No ehkä ei saa, mutta ehkä mä saan pari euroa kympin kuussa tai muuta lisää. Hei, sekin on vaalilupaus kai sinänsä, on se tyhjää parempi sinänsä. Eli nyt kaikki on jotenkin yllättyneitä, että tämä ei onnistu. Eli mitä tässä nyt oikein pitäisi ajatella? Ihmiset ja vaalikarja uskoo sen, minkä ne haluaa uskoa. Poliitikot esitti tämän hienon mielikuvan. Ja hieno juttu. Tässä sanottiin, että se 0,7 sanoo. SDP ja muut esitti tämän. Se on helppo numero. Kaikki jotenkin ymmärtää, että tämän verran hoitajia tulisi potilasta kohti. Muutkaan yritti vähän monimutkaisempaa, mutta se ei mennyt niin kuin läpi, koska se on hyvin monimutkainen asia. Ja no, hallitus oli jo vähän kämmännyt muissakin asioissa. Niin tämä asia oli helppo mielikuva, 0,7 tämän verran tulee, ja se meni sitten, no, sillä ja vappusatasella SDP sai tarpeeksi ääniä ja ajettua vaalikarjaa sopivasti omaa aitauksensa. No, nyt se sitten huomaa, karja huomaa, että niin rehua ei olekaan, ja täällä on vähän ankeita, ja sitten ruvetaan vähän meluamaan siitä, että tämä on vähän hemmetin huonoa. No, ei tässä nyt mitään uutta. Kaikki näki jo, että tämä hoitajamitoitus ja muu, tässä on ongelmia. Ei ole hoitajia, ei ole rahaa, jolla palkanneet, että tilanne on huono ja menee huonommaksi koko ajan. Ja
niin kuin sanoin, jostain se raha pitäisi saada. Mutta kukaan ei voi leikata niitä saavutetusta edusta. Velkaakin on, no, jossain määrin helppoa ottaa, mutta siinä on tietyt ongelmat. Valtio-omaisuutta, no, eikä niitä on myyty jo, se edelliset hallitukset myy niitä aika rajusti jo. Eli siitä ei saa rahaa hirmuisesti. Ja nyt kaikki jälleen pelaa tämän normaalin kuvion läpi. Valtamedia, Yle, kaikki muut vastaavat, esittää jälleen, että niin, jälleen kerran hallitus petti ja muita. Kukaan ei aiemmin selvittänyt, että miten tämä on, onko tämä edes mahdollista. Tai ei vaivautunut tuomaan sitä edes. Ehkä tässä salaliittoteorina voisi ajatella, että ehkä ne pelkästään perussuomalaisten nousuista oikeistoja ja niin poispäin. En tiedä. Jokuhan voi sanoa, että tämä pitää paikkansa. Hyvä teoria siinä, missä muukin. Ja äänestäjät halusi uskoa tämän, joten ne äänesti sitä. Tai ehkä ne ajatteli, ehkä jotain saadaan tai muita. Ja nyt kaikki käy normaali show läpi. Ollaan yllättyneitä ja ollaan vihaisia, että miten hallitus pettänyt lupauksia ja muuta. Joo, todellisuudessa emme nyt jaksa, että kovin moni olisi uskoa, että tämä edes menee läpi. Mutta käydään tämä normaali teatteriesitys jälleen läpi. Niin kaikki saa sen normaali kuvioissa, saa tarvittavan määrän pisteitä ja voi olla niin kuin tietyllä tavalla tyytyväinen. Että tämä ainakin sanottiin ja muuta. Ei tarvitse korjata sitä asiaa nyt tässä vaiheessa. Koska se korjaaminen edellyttää se, että jouduttaisiin leikkaamaan jotain muuta ryhmältä, joka ei oikein tykkää sitä. Ja joka pitää ehkä enemmän. Joo. Tässä kaikki. Jatkoja.